Sain sellaisen asian sydämelle, että jotain tästä rukouksesta puhua. Täällä teille, jotka olette paikalla, mutta myöskin teille, jotka sieltä katsotte videolta myöhemmin. En tiedä, kuinka paljon se koskettaa teitä täällä tai sitten heitä siellä, mutta toivottavasti koskettaa meitä kaikkia, koska uskovallehan kuuluu tämä rukous jollain lailla, eikö vaan? Ainakin pitäisi kuulua. Onko joskus kerran vuodessa rukoillut? Onko kenties tullut tarvetta joskus 10 vuodessa rukoilla? Ehkä vähän useammin. Eli sehän on meidän niin kuin jokapäiväistä työtämme tai tekemistämme, minkä Jumala tässä vaikuttaa. Laitoin tähän otsikon, että kuinka rukoilla. Ja vastausta en tietenkään voi antaa siihen millään lailla muuta kuin, että vetoan tähän Raamatun tekstiin. Otetaan tästä heti Raamatusta muutamia kohtia. Ja lähdetään katsomaan, mitä Jumala tästä meille voisi sitten minun kauttani puhua. Apostolin tekojen ensimmäistä luvusta heti aletaan tuolta katsomaan pientä kertomusta, joka lähtee 15 jakeesta ja päättyy 26 jakeeseen.
Ja Jumalan sana kuuluu näin. Ja niinä päivinä Pietari nousi veljen keskellä, kun oli väkeä koolla noin 120 henkeä ja sanoi, miehet, veljet, sen Raamatun sanan piti käymän toteen, jonka Pyhä Henki on Daavidin suun kautta edeltä puhunut Juudasta, joka rupesi niiden oppaaksi, jotka ottivat kiinni Jeesuksen. Sillä hän oli meidän joukkoomme luettu ja oli saanut osalleen tämän viran. Hän hankki itsellensä pellon väärintekonsa palkalla ja hän suistui alas ja pakahtui keskeltä, niin että kaikki hänen sisälmyksensä valuivat ulos. Ja se tuli kaikkien Jerusalemin asukasten tietoon, ja niin sitä peltoa kutsutaan heidän kielellään akeldaamaksi, se on veripelloksi. Sillä psalmien kirjassa on kirjoitettuna, tulkoon hänen talonsa autioksi, älköönkä siinä asukasta olko, ja ottakoon toinen hänen kaitsija toimensa. Niin pitää siis yhden niistä miehistä, jotka ovat vaeltaneet meidän kanssamme kaiken sen ajan, jona Herra Jeesus kävi sisälle ja ulos meidän tykönämme Johanneksen kasteesta alkaen hamaan siihen päivään, jona hänet meiltä otettiin ylös, tuleman hänen ylösnousemisensa todistajaksi meidän kanssamme. Ja he asettivat ehdolle kaksi, Joosefin, jota kutsuttiin Barsabbaaksi, lisänimeltä Justukseksi, ja Mattiaan. Ja he rukoilivat ja sanoivat, Herra sinä, joka kaikkien sydämet tunnet, osoita kummanko näistä kahdesta sinä olet valinnut, ottamaan sen paikan tässä palveluksessa ja apostolin virassa, josta Juudas vilpistyi pois mennäkseen omaan paikkaansa. Ja he heittivät heistä arpaa, ja arpa lankesi Mattialle, ja hänet luettiin niiden 11 kanssa apostolin joukkoon. Tässä on yksi tapaus Uudesta testamentista, jossa seurakunta rukoili Jumalalta vastausta. Tämä on mielenkiintoinen asia, koska tämä on hieman poikkeava rukoustapaus, jos ajatellaan yleistä seurakunnan rukousta, koska tässä oli selkeästi Raamatusta löydettävissä tarve tähän rukoukseen. Ja siinä oli myöskin jo kirjoituksista löydettävissä ohjeet siihen, että tällainen tilanne tulee eteen. Ja Pietari oli Jumalan hengen johdatuksessa saanut tästä ymmärryksen, kun hän luki psalmien kirja ja siellä hän sanottiin, että tulkoon hänen talonsa autioksi, älkönkä siinä asukasta olko, ja ottakoon toinen hänen kaitsija toimensa. Hän oli ymmärtänyt, että kun Juudas oli apostolin virkaan valittu ja hän oli sitten pettänyt Jeesuksen, niin että kun hän oli sitten kuollut ja tila oli jäänyt tyhjäksi tämä virka, että siihen tarvitaan joku toinen hänen tilallensa. Jumalan henki oli puhunut hänelle ja ohjannut tämän Jumalan sanan kautta näin toimimaan. Ja sitten hän oli selkeästi saanut myöskin semmoisen ohjeen Pyhältä Hengeltä, joka tulee ilmi tässä 21 ja 22 jakeessa, että tämän valittavan henkilön tuli olla niitä, jotka ovat olleet heidän kanssansa koko ajan siitä lähtien, kun Johannes kastoi Jeesuksen Jordan virralla siihen aikaan asti, kun Jeesus sitten kuoli ja ristinnaulittiin ja hän oli ylös noussut. Eli 21 ja 22 jakeet sitten kertovat meille tästä, että Jumala oli puhunut Pietarille selkeästi tällaisesta ehdosta, jota taas muualta Raamatusta emme löydä. No kun tämä sitten tuli tapahtuvaksi ja näin, niin he asettivat kaksi miestä ehdolle. Emme tiedä, mikä oli johdattanut sitten nämä kaksi miestä tähän vain, mutta ilmeisesti nämä vain täyttivät ne ehdot, jotka hän oli tässä aikaisemmin todennut. Ja miten he valitsivat sitten tämän, tai miten he päätyivät sitten valitsemaan, niin se onkin mielenkiintoinen, kun he olivat rukoilleet siinä, niin kuin tässä sanotaan 24 jakeessa, että Herra sinä, joka kaikkien sydämme tunne, osoita kummanko näistä kahdesta sinä olet valinnut. Eli kun kaksi valintatilanteessa oli vaihtoehtoa, niin he rukoilivat ensiksi Jumalaa, että Jumala kun hän tuntee molempien sydämet, niin hän tietää kumpi on kelvollisempi tähän tehtävään. Ja sitten kun he olivat rukoilleet, tämä Pietari ottaa, tai ei sanota kuka otti, mutta tässä sanotaan, että he heittivät hänestä arpaa. Ja kun he ottivat arvan,
niin heittivät, niin tuli sitten valinta selväksi, että tämä arpa lankesi Mattialle. Ja se oli se vastaus, rukousvastaus. Sanalaskuissa, kuten tässä 26 jakeessa on tuo viite sanalaskuihin 16.33, niin siellähän sanotaan, että helmassa pulistellen arpa heitetään, mutta Herralta tulee aina sen ratkaisu. Kun on tilanne, jossa seurakunta tarvitsee viisautta Jumalalta, niin tilanteessa voidaan toimia myöskin tällä tavalla. Mutta jos me elämme sitten niin kuin jokapäiväisessä arkisessa elämässä, niin meillä ei ole tietenkään tarkoitettu tämä arpakuution kanssa kuljemme kadulta toiselle ja menemme tienristeykseen ja sitten mietimme, että no Herra, kummalle puolelle on käännyt. Heidän arpaa, jos tuo tulee, tai jos on kolikko, kruuna tai klaava, niin lähden vasemmalle ja klaavalla tai kruunalla lähden sitten oikealle. Niin näinhän meitä ei kukaan opeta elämään tässä uskossa. Mutta tämä on kuitenkin hyvä esimerkki siitä, että on sallittua ja joskus Jumala jopa johdattaa tällaiseen tilanteeseen, että sinunkin elämässä tai minun elämässä voi tulla tilanne, jossa ollaan ikään kuin umpikujassa. Emme tiedä, kumman valitsemme. Mutta kun onko se kysymys henkilövalinnasta tai asiavalinnasta tai mistä tahansa, niin jos me emme mitenkään ymmärrä sitä asiaa muutoin, on mahdollista sanoa rukouksessa Jumalalle, että Jumala, koska sinä tiedät kaiken, sinä tunnet tämän asian, sinä tiedät, mikä on oikea ratkaisu. Ja minä luotan, että sinä vaikutat nyt tässä kolikon heitossa tai arvan heitossa, ja minä teen sitten tämän Herra ja valitsen sen mukaan, mikä tulee. Minulla on yhden kerran elämässäni ollut tällainen tilanne. Henkilökohtaisesti. Ja jouduin toteamaan, että Herra johdatti siinä asiassa ja kolikolla heitin sitten kumpi oli. Ja kyllä se sitten oli hyvä vaihtoehto myöskin minulle. Monestihan saattaa käydä niin, että se meidän rukousvastauksemme ei olekaan meille välttämättä mieluinen, vaikka se onkin Jumalan tahto ja vasta myöhemmin käy ilmi sitten, että se oli meidän paras, vaikka me itsessämme sitä tykänneetkään. No niin, eli Jumala oli puhunut Raamatun sanassa psalmien kirjoissa jo tästä tulevasta tapahtumasta. Ja me tiedämme, vanhassa liitossa on paljon asioita, jotka vanhan liitonkin profeetat ja palvelijat sieltä huomasivat, että näin esimerkiksi on kirjoitettu. Ja sitten Jumala vaikutti heidän sydämessänsä, että he alkoivat sitä rukoilemaan. Esimerkiksi pakkosiirrolaisuudesta palatessa 70 vuoden jälkeen niin tämmöisiä tapahtui, että siellä eri profeetat saivat rukouksen sydämellensä ja alkoivat sitten sitä paluuta sitten rukoilemaan. Uusi testamentti sisältää myöskin monia lupauksia, jotka eivät ole vielä toteutuneet. Ja jos Jumala puhuu siitä, että tämä ajankohta nyt toteutuu, niin se rukous on silloin Jumalan tahdon mukaista. Mutta ei mene yksityiskohtiin sen enempää. Seurakunnan rukoilussa nähdään apostolien tekojen 2. luvusta 42 jakeesta, jossa sanotaan näin: ja he pysyivät apostolin opetuksessa ja keskinäisessä yhteydessä ja leivän murtamisessa ja rukouksissa. Amen. Että se kuului niin kuin arkipäivän elämään seurakunnalle uudessa liitossa jo heti alkuvaiheesta alkaen. Mennään toiseen kertomukseen apostolien tekojen 4. lukuun ja siellä 23 jakeesta 31 jakeeseen asti. Eli apostolien tekojen 4. luku 23 jakeesta eteenpäin. Ja päästyään vapaiksi he menivät omiensa tykö ja kertoivat kaiken, mitä ylipapit ja vanhimmat olivat heille sanoneet. Tässä on siis kysymys, että siellä oli tapahtunut aikaisemmin, että neuvosto oli vanginnut sitten näitä apostoleja Pietarin ja Johanneksen. Ja sitten he olivat kieltäneet nämä ylipapit, ettei saa Jeesuksesta mitään puhua eikä hänen nimessänsä mitään tehdä. Eli kun he tulivat sitten vapauteen, niin menivät omiensa tykö ja kertoi nämä asiat heille omillensa. Sen kuultuansa he yksimielisesti korottivat äänensä Jumalan puoleen ja sanoivat: Herra, sinä, joka olet tehnyt taivaan ja maan ja meren ja kaikki, mitä niissä on, sinä, joka pyhän hengen kautta, isämme Daavidin, sinun palvelijasi suun kautta olet puhunut, miksi pakanat pauhaavat ja kansat turhia ajattelevat? Maan kuninkaat nousevat ja ruhtinaat kokoontuvat yhteen Herraa ja hänen voideltuansa vastaan. Sillä totisesti tässä kaupungissa kokoontuvat sinun pyhää poikaasi Jeesusta vastaan, jonka sinä olet voidellut sekä Herodes että Pontius Pilatus pakanain ja Israelin sukukuntain kanssa,
tekemään kaiken, mikä sinun kätesi ja päätökseni edetä määrän tapahtuvaksi. Ja nyt, Herra, katso heidän uhkauksiansa ja anna palvelijaisi kaikella rohkeudella puhua sinun sanaasi ja ojenna kätesi niin, että sairaat parantuvat ja tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimen kautta. Totisesti. Ja tässä me nähdään, että kun vankilassa tai pidätettynä olleet Pietari ja Johannes tulivat seurakunnan yhteyteen, niin mitä seurakunta teki? Seurakunta ei alkanut voivottelemaan tilanteesta. Seurakunta ei alkanut kauhistelemaan tätä tilannetta, vaan seurakunta oli uskovat yhdessä, ketkä olivat siinä paikalla. Niin kuin tässäkin meitä on. Tämä pieni ryhmä tässä, niin seurakunta on nyt paikalla Mikkelissä, Kristuksen ruumista. Me olemme kaikki Kristuksen ruumiin jäsen, jos olemme uudesti syntyneitä ylhäältä. On paikalla olevat uskovat alkoivat rukoilemaan. He rukoilivat sen puolesta, että kun vaino oli noussut, vastustus oli noussut, että nämä palvelijat saisivat rohkeutta lisää. Alleluja. He eivät pyytäneet varjelustakaan. He eivät pyytäneet mitään, että nämä päättäjät muuttaisivat mieleensä. Vaan päinvastoin he unohtivat kaiken sen ja vetosivat jopa Jumalan sanaan, että sanassa on kirjoitettu, että näin nämä kansat nousevat meitä vastaan. Ja he puhuivat vain sitä, mitä he kokivat Jumalan pyhän hengen johdattava rukouksessa. Että anna palvelijasi puhua kaikella rohkeudella sinun sanaasi. Ja mitä hän sen lisäksi. Ja ojenna käteesi niin, että sairaat paranevat ja ihmeitä ja tunnustekoja tapahtuu sinun pyhän poikasi Jeesuksen nimen kautta. Ja mitä tapahtui tällaisen rukouksen jälkeen, kun seurakuntalaiset rukoilivat yhdessä. Ja kun he olivat rukoilleet, että vapisi se paikka. Jossa he olivat koolla ja he tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja puhuivat Jumalan sanaa rohkeasti. Halleluja. Välittömästi oli tämä vastaus tullut tässä rukouskokouksessa, koska se oli miellyttänyt Jumala, koska he rukoilivat eivät itsensä puolesta, että he olisivat jotain. Eivät sen puolesta, että he saisivat elää rauhassa siinä paikalla. Vaan sen puolesta, että Jumalan sana, Jeesuksen Kristuksen evankeliumi menisi voimallisesti eteenpäin vastustuksesta huolimatta. Ja että tapahtuisi suurempia tekoja. Että tulisi voiman tekoja, voimanäyttöjä Jumalalta. Että ne suut menisivät suppuun siellä, tai sitten ne suuttuisivat enemmän. Ja siellä tapahtui niin, että kun me katsotaan jaetta 33, niin sanotaan, että apostolit todistivat suurella voimalla Herran Jeesuksen ylösnousemuksesta. Ja mitä tapahtuu viidennessä luvussa? Ananias ja Safira -tapaus. Siellä tapahtuu valtava Jumalan voiman näytös, jossa nämä valehtelijat jäivät kiinni sieltä, kun he valehtelivat pyhälle hengelle. Ja pyhää henkeä, kun tässä Pietari sanoi, että pyritte pettämään pyhää henkeä, niin Pietari sai valtavan Jumalan hengen voimassa ilmoittaa tämmöinen sanoma, joka oli varmaan profetia, joka ei varmaan ollut mieleinen kenellekään. Että nämä henget lähtevät heistä. He kuolevat. Ananias ja Safira kuoli. Niin valtava oli vastaus rukouksiin, kun seurakunta rukoili. Että kaikki valhe jää paljastetuksi. Ja siellä sanotaan näin sitten myöskin 11 jakeessa siellä viidennessä luvussa. Ja suuri pelko valtasi koko seurakunnan ja kaikki ne, jotka tämän kuulivat. Ajatelkaa, kun seurakunta rukoilee tällaista Jumalan mielestä rukousta, niin voi tapahtua niin, että Jumalan henki pyhyydessänsä ilmestyy niin valtavalla tavalla, että kaikki valheet ja kaikki vääryydet, tällaiset synnin teot, jotka ovat siellä kenties jatkuneet, ne tulee tuomituksi saman tien. Jos ajatellaan, että siellä alkaa seurakunnassa tulemaan synnit ilmi ja tehdään parannusta ja kadutaan niitä niin kuin Jumala armossansa ensinnäkin haluaa. Mutta jos jonkun sydän on jo niin paatunut ja väärillä teillä, että siellä voi jopa kuolema kohdata synnin tekijää, niin kyllä menee vakavaksi meidänkin keskuudessamme silloin kokoontuminen, eikö vaan? Jos alkaa maailmassa kuulumaan, että seurakunnassa on kuollut muutama synnintekijä, kun Jumalan henki heidät tuomisi siellä, niin kyllä kuulkaa, alkaa vähän vakavoitumaan naamat siellä myöskin. Mutta tämä oli kaikki seurausta sen rukouksen, seurakunnan yhtenäisen rukouksen kautta, uskoisin näin. Ja sitten kun otetaan 12 jakeesta eteenpäin, kun 5. lukua kun mennään,
niin siellä sanotaan näin, että ja apostolien kätten kautta tapahtui kansassa monta tunnustekoa ja ihmettä. Eli Jumala ojensi kätensä, että sairaita alkoi parantumaan ja ihmettekoja ja tunnustekoja alkoi tapahtua. Ja he olivat kaikki yksimielisesti koolla Salomon pylväs käytävässä. Eikä muista kukaan uskaltanut heihin liittyä, mutta kansa piti heitä suuressa kunniassa. Ei hiippaile, kuulkaa, enää sellaiset salakavalat ihmiset vain kurkkimaan tätä seurakunnan toimintaa, että jospa minä nyt tulen sinne vähän seuraamaan tätä tilannetta. Että kun ei tehnyt parannusta ja ajatteli vaan tulla katsomaan, että minkälaisia hihkuleita nämä täällä on, niin eipäs uskaltanutkaan enää, kun oli Safira ja Ananias tuomittu valheesta. Heitä kunnioitettiin, tuli pelko, pyhä pelko, Jumalan pyhiä vasta kohtaan. Ja sitten sanotaan, ja yhä enemmän karttui niitä, jotka uskoivat Herran, sekä miehiä että naisia, suuret joukot. Kannettiinpa sairaita kaduillekin ja vantiin vuoteille ja paareille, että Pietarin kulkies edes hänen varjonsa sattuisi johonkin heistä. Myöskin kaupungeista Jerusalemin ympäri tuli paljon kansaa ja toivat sairaita ja saastaisi henkien vaivaamia, ja ne kaikki tulivat parannetuiksi. Kaikki. Oli valtavaa aikaa seurakunnalla tuossa hetkessä. Oletko sitä mieltä, että se ei olisi mahdollista enää koskaan? Ei ole sitä. Oletko sitä mieltä, että Jumala on muuttunut? Ei. Oletko siis sitä mieltä, että se olisi vielä mahdollista meidänkin aikana ja että Jumala ei ole muuttunut? Tämä on ilmeisesti se, mitä sinäkin ajattelet, eikö vaan? Koska Raamattuhan sanoi, että Jeesus Kristus on sama eilen ja tänään ja iankaikkisesti. Jumala ei ole muuttunut. Mutta tämä on rohkaisuksi, tämä ei ole syytökseksi sinulle eikä minulle. Tämä ei ole moitteeksi, vaan tämä on rohkaisuksi sinulle ja minulle, että mitä rukous voi? Mitä seurakunnan rukous, joka tarkoittaa, että siellä missä kaksi tai kolme on yhdessä Jeesuksen nimessä koolla. Jos näin valtava ihmisparjous rukoilisi yhdessä yksimielisesti niitä asioita, jotka on Jumalan tahdon mukaisia, niin me emme tiedä, mitä tapahtuisi. Sitkeästi rukoilisimme, eikä nämä nyt edes olleet kauan olleet rukouksessa. Ei siitä sanota, että he päiväkausia rukoilivat, vaan siinä oli. Saman päivän aikana tapahtui tämä asia. Että paikka alkoi vapisemaan, tulivat kaikki pyhällä hengellä täytetyksi ja niin edespäin. No niin, ei jäädä jumiin tähän kohtaan liian pitkäksi aikaa. Mennään apostolien tekojen 12 lukuun. Ja siellä on seuraava kertomus, joka alkaa ensimmäistä jakeesta. Siihen aikaan kuningas Herodes otatti muutamia seurakunnan jäseniä kiinni kiduttaaksensa heitä, ja hän mestautti miekalla Jaakobin, Johanneksen veljen. Ja kun hän näki sen olevan juutalaisille mieleen, niin hän sen lisäksi vangitutti Pietarinkin. Silloin olivat happamattoman leivän päivät, ja otettuaan hänet kiinni, hän pani hänet vankeuteen ja jätti 4 nelimiehisen sotilasvartioston vartioitavaksi aikojen pääsiäisen jälkeen asettaa hänet kansan eteen. Niin pidettiin siis Pietaria vankeudessa, mutta seurakunta rukoili lakkaamatta Jumalaa hänen edestänsä. Ja yöllä sitä päivää vasten, jona Herodeksella oli aikomus viedä hänet oikeuden eteen, Pietari nukkui 2 sotamiehen välissä sidottuna 2 kahleilla ja vartijat vartioitsivat oven edessä vankilaa. Eli hyvin turva. Vankila oli kysymässä, tiukka turvavankila. Ja katso, hänen edessään seisoi Herran enkeli. Ja huoneessa loisti valo. Ja enkeli sysäsi Pietaria kylkeen ja herätti hänet sanoen, nouse nopeasti. Ja kahleet putosivat hänen käsistään. Ja enkeli sanoi hänelle, vyötä itsesi ja sido paulaantuneet jalkaasi, ja hän teki niin. Vielä enkeli sanoi hänelle, heitä vaippa yllesi ja seuraa minua. Ja Pietari lähti ja seurasi häntä, mutta ei tiennyt, että se, mitä enkelin vaikutuksessa tapahtui, oli totta, vaan luuli näkevänsä näin. Ja he kulkivat läpi ensimmäisen vartion ja toisen, ja tulivat rautaportille, joka vei kaupunkiin. Se aukeni heille itsestään, ja he menivät ulos ja kulkivat eteenpäin muutamaa katua, ja yhtäkkiä enkeli erkani hänestä. Kun Pietari tointui, sanoi hän, nyt minä totisesti tiedän, että Herra on lähettänyt enkelinsä, ja pelastanut minut Herodeksen käsistä ja kaikesta, mitä Juudan kansa odotti. Ja päästyään siitä selville, hän kulki kohti Marian, Johanneksen eri taloa, sen Johanneksen, jota myös Markukseksi kutsuttiin. Siellä oli monta koolla rukoilemassa.
nämä samat seurakuntalaiset rukoilivat siellä edelleen. Ja kun Pietari kolkutti eteisen ovea, ei kuulu aidon kuulusta, tuli siihen palvelijatar nimeltä Roode kuulostamaan. Ja tunnettuaan Pietarin äänen hän iloissansa ei avannut eteistä, vaan juoksi sisään ja kertoi Pietarin seisovan portin takana. He sanoivat hänelle, sinä hourit. Sinä hourit. Mutta hän vakuutti puheensa todeksi, niin he sanoivat, se on hänen enkelinsä. Tässä me nähdään, kuinka valtava uskon henki oli siellä rukoilessa. Rukoili, mutta itsekään ei uskonut, kun vastaus tuli. Mutta Pietari kolkutti yhä. Ja kun he avasivat, näkivät he hänet ja hämmästyivät. Ihme, että se toimii. Me rukoilimme ja sitten se tapahtui. Siis tässä me näemme, että ei nämä ole yli-ihmisiä. Ei ole mitään ylihengellisiä, jotain parempia kuin me kukaan täällä. Aivan yhtä epäuskoisia rukoilijoita oli siellä kuin täälläkin tänä päivänä. Tai en tiedä, vaikka täällä on paljon väkevämpiä rukoilijoita kuin tuolloin oli. Mutta tämä ainakin kertoo minulle siitä, että kyllä niillä aika kova epäusko oli, kun Pietari tulee ovelle, ei usko. Sano palvelle, että houreissa olet vaan. Ja jos siellä joku on, niin se on Pietarin enkeli. Mieluummin uskoo, että enkeli tuli sinne, kuin Pietari itse. Mutta tässä nähdään, että hän oli totisesti tullut vapauteen. Valtavasta ihmeestä oli kysymys, koska seurakunta rukoi lakkaamatta Jumalaa. Oletko kuullut sellaisesta, kun tässä oli sanottu, että Jaakob, Johanneksen veli, on mestautettu miekalla ensin? Herodes tapatti tämän Jaakobin. Että joskus olen kuullut, että joku on sanonut, että koska seurakunta ei rukoillut Jaakobin puolesta. Ei se sen takia kuollut. Niin, eli sä olet vähän siellä kuullut sellaista juttua joskus. Ei, no niin. Uskota ollenkaan. Niin, se on hyvä, että et usko, kun minäkään usko. Mutta sellaistakin voidaan täältä niin kuin alkaa puhumaan omiansa, tai siis omia tulkintojansa, eikö vaan? Raamatusta saa monta tulkintoja, sitten vähän tietielinjaa. Eli tosiaankaan emme voi sellaista johtopäätöstä vetää, että Jaakobin puolesta ei kukaan olisi rukoillut. Raamattu ei vaan kerro meille sitä. Täältähän me nähdään esimerkiksi myöskin, että Stefanus kivitettiin kuolijaksi. Ja yhtä lailla me voitaisiin sanoa, että Stefanus kivitettiin kuolijaksi, kun ei koko seurakunta edes rukoillut. Mutta ei siellä niin sanota. Stefanuksen piti kuolla, hänestä tuli ensimmäinen marttyyri ja se oli valtava todistus Jumalan voimasta muulla lailla. Mutta Jumala vaikuttaa aina kaikessa. Koska Filippiläiskirjassa 2. luvussa 13. jakeessahan sanotaan näin, että sillä Jumala on se, joka teissä vaikuttaa sekä tahtomisen että tekemisen, että hänen hyvä tahtonsa tapahtuisi. Kaikessa Jumala on aloitteen tekijänä näissä, kun me luemme näitä rukouksista ja muista. Jumalan henki vaikuttaa meissä sen ensin. Ja sanotaan roomalaiskirjassa selkeästään rukoukseenkin liittyen roomalaiskirjan 8. luvussa 26 ja 27 jakeissa näin. Samoin myös henki auttaa meidän heikkouttamme, sillä me emme tiedä, mitä meidän pitää rukoilemaan, niin kuin rukoilla tulisi. Mutta henki itse rukoilee meidän puolestamme sanomattomilla huokauksilla. Mutta sydänten tutkija tietää, mikä hengen mieli on, sillä henki rukoilee Jumalan tahdon mukaan pyhien edessä. Eli me tiedämme, että me uudessa liitossa, kun olemme Jumalan hengellä täyttyneitä, tai siis saaneet Jumalan hengen uudessa syntymisessä, niin Jumalan henki, kun on tullut sydämemme asumaan, niin hän vaikuttaa meissä sitä rukousta. Me emme tiedä, mitä meidän pitää rukoilemaan, niin kuin rukoilla tulisi sanoa sana. Siksi Jumalan henki vaikuttaa meissä, että me rukoilisimme Jumalan tahdon mukaisia rukouksia. Ja se on hyvin vapauttava myöskin ymmärtää tämä, että me saamme niin kuin levossa käsin elää tässä uskovan elämää. Ja sitten sen mukaan toimia, mitä Jumalan henki meissä vaikuttaa.
Matteuksen evankeliumin 6. luvussa on taas sitten toisaalta ilmoitus siitä, miten meidän ei pitäisi rukoilla. Matteuksen evankeliumin 6. luvussa ja siellä 5. jakeesta sanotaan näin. Matteus 6 ja 5. jakeesta alkaa. Ja kun rukoilette, älkää olko niin kuin ulkopullatut, sillä he mielellään seisovat ja rukoilevat synagogissa ja katujen kulmissa, että ihmiset heidät näkisivät. Totisesti minä sanon teille, he ovat saaneet palkkansa. Eli kun tässä Juha Kaima rukoili edessä 10 minuuttia alussa, niin rukoiliko hän sitten sen tähden, että hän tuli nähdyksi? Tai minä, jos rukoilen tässä edessä, rukoilinko minä, että minä tulen nähdyksi ja minä olen hyvin hurskas ja näin pois. Mä pystyn Juhalle sanomaan näin, kun mulla on hyviä ystäviä ainakin tänne tullessa. Paluumatkasta ei tiedä, että siis vähän kyselinkin Arkalla, että paluumatkasta kyselinkin, että olisiko ketään Jyväskylän päin menossa. Auto on kerran siellä. Ei kyllä aika paha jo. No mutta ehkä se oli johdatus. Mutta ihan oikeasti sydämelle pitää laittaa käsi itsellä ja Kaimalla ja kaikilla. Eli kun tässä Jumalan sanassa sanotaan tällä lailla, että monesti meistä voi tulla sellaisia ulkokullettuja tietämättämme tai tahtomattammekin. Ja voi, että kyllähän se hivelee mieltä ja sielua varsinkin ja lihaa, että kun sitten tulee sellaisia kommentteja, kyllä se on valtava hieno rukoilemaan. Niin, koko kulmassakin niin. Rukoilee, niin ei, väärällä tavalla. Niin. Eli sellaista voi tapahtua, en tiedä, onko sinulla kenellekään muulle tapahtunut koskaan, mutta siellä tulee sellainen hyvä mieli, että vau, kylläpä porukat nyt tykkäs, kun rukoilin nuo väkevästi. Päästiin niin puoli tuntia ääneen ja kuule käset tuli kuule korolla ja näin. Sellainen se on se syntinen liha meissä. Näin voi käydä. Mutta tietenkin sen Jumala tietää meidän sydämme. Mutta tämä on sellainen, että näinhän ulkokullatut tekivät, että fariseukset oli siellä kaikissa kadunkulmissa rukoilemassa ja huusivat kovasti siellä Jumalan nimeen ja näin poispäin. Mutta tällä sanotaan meille, vaan sinä, kun rukoilet, mene kammioosi ja sulje ovesi ja rukoile isäsi, joka on salassa. Ja sinun isäsi, joka salassa näkee, maksaa sinulle. Ja kun rukoilette, niin älkää tyhjiä hokeko niin kuin pakanat, jotka luulevat, että heitä heidän monisanaisuutensa tähden kuullaan. Älkää siis olko heidän kaltaisiaan, sillä teidän isänne kyllä tietää, mitä te tarvitsette ennen kuin häneltä anottekaan. Enpä mä oikeastaan siihen lisää muuta. Jumala tietää kaiken, mitä me olemme ja mitä me tarvitsemme. Ja siihen ei tarvitse paljon sanoja käyttää, kun me pyydämme häneltä. Et se on niinku aina hyvä muistaa, että ei se kaunis ja pitkä rukous välttämättä tarkoita yhtään mitään, jos ei meidän sydämemme ole siinä mukana. Mutta jos meidän sydämemme on siinä mukana, niin se on toinen asia. Sen jälkeen Jeesus opetti tämän isä meidän rukouksen. Rukoilkaa näin. Mutta Raamattu puhuu tästä rukoilemista todella paljon ja Jeesushan oli hyvä esimerkki siitä. Mutta katsotaan ensimmäisen Timoteuksen kirjeestä. Sieltä toisesta luvusta ja jakeet 1-4. Siellä sanotaan, minä kehoitan siis ennen kaikkea anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia ja kiittämään kaikkien ihmisten puolesta. Kuningasten ja kaiken esivallan puolesta, että saisimme viettää rauhallista ja hiljaista elämää kaikessa jumalisuudessa ja kunniallisuudessa. Sillä se on hyvä ja otollista Jumalalle meidän vapahtajalle. Joka tahtoo, että kaikki ihmiset pelastuisivat ja tulisivat tuntemaan totuuden. Tämä on seurakunnalle, Kristuksen ruumiille, meille yksilöuskoville, kaikille yleisohje.
anomaan, rukoilemaan, pitämään esirukouksia, kiittämään kaikkien ihmisten puolesta ja esivallan puolesta erityisesti. Että kaikki saisivat pelastua. Se on Jumalan tahdon ja mielenmukainen rukous. Jos sinä rukoilet, että ihmiset pelastuvat, silloin isä aina kuulee. Se on varma asia. Mutta sitten siinä sanotaan jakeessa 5 näin. Sillä yksi on Jumala, yksi myös välimies Jumalan ja ihmisten välillä, ihminen Kristus Jeesus. Eli mä menen seuraavaan tavallaan asiaan tässä yhteydessä, joka tuli sydämelle oikeastaan siinä pääaiheena, mitä haluan puhua. Että meillä on välimies nykyään Jumalan ja ihmisten välillä, ja hän on Jeesus Kristus. Ja Uudessa liitossa nämä muuttuu, nämä asiat. Kun katsotaan hebrealaiskirjan ensimmäistä lukua, niin siellä on heti ensimmäisessä ja toisessa jakeessa ilmoitettu tämä muutos, jossa sanotaan meille sillä tavalla, että sitten kuin Jumala muinoin monesti ja monella tapaa oli puhunut isille profeettain kautta, on hän näinä viimeisinä päivinä puhunut meille pojan kautta, amen, jonka hän on pannut kaiken perilliseksi, jonka kautta hän myös on maailman luonut. Eli vanhan liiton aikana Jumala puhui profeettojen kautta. Ja me muistamme, kun Israelin kansa oli Siinain vuorelle mennyt, jossa Jumala ilmestyi Moosekselle. Ja kansa kuuli, kun Jumala puhui. Ja kansa peljästyi niin valtavasti, että se oli aivan kuolemaisilla. Silloin kansa pyysi, että Jumala ei puhuisi heille, vaan että Jumala puhuisi vain Mooseksen kautta. Ja Jumala totteli tuota pyyntöä. Jumala puhui sen jälkeen ainoastaan Mooseksen välityksellä. Ja sitten myöhemmin muiden profeettojen välityksellä. Ja vanhassa liitossa Jumala puhui tällä tavalla. Hän ei puhunut suoraan ihmisille yleisesti. Oli poikkeuksia toki, muitakin kuin profeettoja pelkästään. Mutta yleisesti ottaen hän puhui profeettojen kautta. Uudessa liitossa Jumala puhuu Jeesuksen kautta. Ja kun me tiedämme kirkastusvuodella tapahtumasta, joka oli siellä Matteuksen evankeliumin 17. luvussa, niin siellähän kirkastusvuodella tapahtui niin, että Elia ja Mooses ilmestyivät siihen vuodelle yhdessä Kristuksen kanssa. Ja Jeesus ilmestyi heille toisen muotoisena. Hän oli toisessa olotilassa kuin hän oli siinä ennemmin ollut. Hän oli kirkastetussa olomuodossa samalla lailla kuin Mooses ja Elia oli. Siinä yhteydessä Jumala puhuu taivaasta kuultavalla äänellä, että nämä apostolitkin siinä, jotka olivat läsnä, kuulivat tämän äänen. Ja hän sanoo siellä, tämä on minun rakas poikani, johon minä olen mielistä. Kuulkaa häntä. Vanha liitto, Mooseksen lakiliitto, jota Mooses edusti, oli paikalla. Profeetat, eli Elia, suuri profeetoista, oli paikalla. Jumala oli puhunut profeettoja ja lain kautta. He saivat väistyä. Ja Jumala osoitti taivaassa tällä teolla, tässä on minun rakas poikani, johon minä olen mielestä. Nyt kuulkaa häntä. Ja tämä muutti tämän Uuden liiton järjestyksen niin, että Jeesus tuli välimieheksi. Aiemmin oli profeetat välimiehinä, myöskin Jumalan päin. Koska aikoinaan mentiin aina profeettoja tapaamaan ja pyytämään Jumalan sanaa heiltä. Ja se on monta kertaa ollut myöskin näiden kuninkaiden ja tuomareidenkin käyttämä tapa lähestyä Jumalaa sillä tavalla. Mutta esimerkiksi ensimmäisessä Samuelin kirjassa 9. luvussa mainitaan tästä, kun Saul oli ennen kuninkaaksi valitsemistaan lähtenyt etsimään isänsä Haasintammoja, jotka olivat kadonneet, ja siellä matkalla palvelijansa kanssa he tulivat paikkaan, jossa oli sitten tämä profeetta. Ja siellä sitten he halusivat lähteä profeetalta kysymään sitten neuvoa. Ja siellä sanotaan ensimmäisen Samuelin kirjan 9. luvussa ja 9. jakeessa näin.
Että muinoin sanottiin Israelissa, kun mentiin kysymään Jumalalta, näin, tulkaa menkäämme näkijän luo. Sillä sitä, jota nyt sanotaan profeetaksi, kutsuttiin muinoin näkijäksi. Eli se oli vanhan liiton aikana tällainen tapa. Mutta nyt uuden liiton aikana Jumala puhuu Jeesuksen kautta meille. Hän on antanut sanansa meille, jota me luemme tänäänkin. Hän on Jumalan sana, elävä sana, Jeesus Kristus, jota me luemme ja mitä me rukoilemme ja mietiskelemme. Hän puhuu meille tämän sanan kautta. Ennen oli Jerusalem myöskin paikka, jossa oli temppeli. Ja siellä Jeesus Herra lupasi ilmestyä, hän laittoi nimensä sinne. Mutta kun Samarian Syykkar-nimisellä kaivolla tai paikkakunnalla me tiedämme, että Jeesus kohtasi samarialaisen naisen, niin Jeesus ilmoitti, kuinka asia tulee jatkossa olemaan. Ja se on täällä Johanneksen evankeliumissa 4. luvussa. Ja hän oli siellä ammentanut vettä ensin ja sitten puhui siitä elämänvedestä ja niin poispäin. 4. luvussa 19. jakeesta tämä nainen sanoo Jeesukselle, Herra, minä näen, että sinä olet profeetta. Meidän isämme ovat kumartain rukoilleet tällä vuorella ja te sanotte, että Jerusalemissa on se paikka, jossa tulee kumartain rukoilla. Samarialaiset, heillä oli oma rukousvuorensa. Mutta Jerusalemi oli sitten juutalaisten paikka, jossa tuli kumartain rukoilla. Se oli se paikka, missä oli Jumalan nimi. Ja jos ei päässyt sitten sinne paikalle rukoilemaan, piti sitten kotipaikkakunnalla kääntyä sinne suuntaan ja rukoilla siihen suuntaan päin kääntyneen ja polvistuen. Ja sitten Jeesus sanoi hänelle, vaimo, usko minua, tulee aika, jolloin ette rukoile isää tällä vuorella, ettekä Jerusalemissa. Te kumaratte sitä, mitä ette tunne. Me kumarramme sitä, minkä me tunnemme, sillä pelastus on juutalaisista. Mutta tulee aika ja on jo, jolloin totiset rukoilijat rukoilevat isää hengessä ja totuudessa, sillä sen kaltaisia rukoilijoita myös isä tahtoo. Jumala on henki, ja jotka häntä rukoilevat, niiden tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Jeesus ilmoitti uuden liiton ajasta, joka oli tuleva hänen ylösnousemuksensa jälkeen, kun pyhä henki vuodatettiin maan päälle, niin uskovat saivat hengen, pyhän hengen, Jumalan hengen sisimpäänsä. Jumalan henki oli ollut ilmestynyt Jerusalemin temppelin kaikkein pyhimmässä sitä aikaisemmin. Mutta nyt tämä temppeli muuttui ja temppeli, siitä ei tullut enää kivistä rakennusta, vaan siitä tuli liharakennus, eli meistä tuli nämä Jumalan temppelit, johon Jumalan henki tuli asumaan. Ja me rukouksessa, kun olemme, niin Jumalan henki vaikuttaa meissä sitä rukousta, Jumalan tahdon mukaista rukousta. Ja tällaisia rukoilijoita Jumala etsii. Ei niin, että me järjellä rukoilemme ja sielulla me rukoilemme, niilläkin me voimme rukoilla, mutta että me kuulemme, mitä henki vaikuttaa meissä, tottelemme sen mukaan, mitä henki vaikuttaa meissä. Me rukoilemme Jumalan tahdon mukaisia rukouksia. Ja Jumalan sanasta me opiskelemme myös, mitä se tarkoittaa. Johanneksen evankeliumin 14. luvussa Jeesus ennen pois lähtöönsä sanoi vielä meille ja opetuslapsillensa silloin 16. jakeesta 18. jakeeseen näin. Johanneksen evankeliumin 14. luku 16-18 jakeet. Ja minä olen rukoileva isä ja hän antaa teille toisen puolustajan olemaan teidän kanssanne iankaikkisesti, totuuden hengen, jota maailma ei voi ottaa vastaan, koska se ei näe häntä eikä tunne häntä. Mutta te tunnette hänet, sillä hän pysyy teidän tykönänne ja on teissä oleva. Sitten hän sanoi, minä jätän teitä orvoiksi, minä tulen teidän tykönne. Jeesus asuu uudesti syntyneessä uskovassa sydämessä henkensä kautta, pyhän hengen kautta. Hän sanoi, että hän ei jätä teitä yksin ja jätä teitä orvoiksi. Hän tulee asumaan teidän temppeliinsä, hänen temppeliinsä, jotka te olette. Ja sitten hän sanoo täällä Johanneksen evankeliumin 16. luvussa 23-27 jakeessa näin. Ja sinä päivänä te ette minulta mitään kysy. Totisesti, totisesti minä sanon teille,
Jos te anotte jotakin isältä, on hän sen teille antava minun nimessäni. Tähän asti te ette ole anoneet mitään minun nimessäni. Anokaa, niin te saatte, että teidän ilonne olisi täydellinen. Tämä minä olen puhunut teille kuvauksilla, mutta tulee aika, jolloin minä en puhu teille enää kuvauksilla, vaan avonaisesti julistan teille sanomaa isästä. Sinä päivänä te anotte minun nimessäni, enkä minä sano teille, että minä olen rukoileva isää teidän edestänne. Sillä isä itse rakastaa teitä sen tähden, että te olette minua rakastaneet ja uskoneet minun lähteneen Jumalan tykyä. Hän ilmoitti Uuden liiton ajasta, jolloin tulee uusi aika rukoukseen. Me voimme rukoilla Jumalaa isää suoraan Jeesuksen nimessä. Koska Jeesus oli meidän ylipappimme, meidän välimiehemme, hän teki kaiken meidän puolestamme. Ja siksi meillä on suora pääsy isän tykö rukouksessa. Me emme enää rukoile Jeesusta sillä lailla, että me rukoilisin Jeesusta, että Jeesus, minä rukoilen sinua, että kerro sinä isälle. Hei. Koska he ovat yksi ja sama, mutta kuitenkin me rukoilemme suoraan isälle Jeesuksen nimessä. Meillä on oikeus rukoilla. Me emme rukoile Marian nimissä, niin kuin katolilaiset rukoilevat. Me emme rukoile minkään pyhän sen ja sen nimisen nimissä. Me emme rukoile näiden menneiden pyhien kirkkoisien nimissä, niin kuin eräät suunnat rukoilevat. Me rukoilemme suoraan Jumalaa isäämme. Jeesuksen nimessä. Se on se meidän etuoikeutemme. Ja hän on luvannut kuulla. Hän on luvannut, kun me isää rukoilemme Jeesuksen nimessä, kuulla meitä ja vastaava meille. Siellä 15. luvussa Johanneksen evankeliumia sanotaan esimerkiksi, Johanneksen evankeliumi 15. luvussa 16. jakeessa, Jeesus sanoi, että te ette valinneet minua, vaan minä valitsin teidät ja asetin teidät, että te menisitte ja kantaisitte hedelmää, että teidän hedelmänne pysyisi. Että mitä ikinä te anotte isältä minun nimessäni, hän sen teille antaisi. Ottaen huomioon kaikki muut jakeet Raamatussa Uudessa testamentissa, täytyy tietenkin muistaa, että mitä ikinä me isältä rukoilemme hänen tahtonsa mukaisesti, niin silloin kaiken saamme. Me emme voi rukoilla sellaista, mikä ei ole isän tahdon mukaista ilmiselvästikään, ja luulla, että me sen saisimme, koska toisella sanotaan, että te anotte, mutta te anotte kelvottomasti kuluttaakseni kaiken omissa himoissanne. Eli jos Mattikin on Rolls Roycea nyt 10 vuotta rukoillut, niin lopeta jo. Ei se ole sitä rukoilla. Ei, mutta mä nyt ajattelin, niin, että se on niin karkea esimerkki, että se voi kolahda ollenkaan onneksi kohdalle. Kesämökkiä. Ai niin, se on kesämökkiä. Mitähän mä nyt siihen sitten sanon? Voi herra, puhu sinä herra tästä asiasta. Se oli. Joo. Kyllä täällä on tämä velikunta, sehän paljastaa kaikkien salaisuuksia. Näin on profeetta itse. Koska hebrealaiskirjeessä meille sanotaan 10. luvussa tästä uudesta liitosta sillä tavalla. Hebrealaiskirjan 10. luvussa ja 19. jakeesta alkaen. Koska meillä siis veljet on luja luottamus siihen, että meillä Jeesuksen veren kautta on pääsy kaikkein pyhimpään. Ja jonka pääsyn hän on vihkinyt meille uudeksi ja eläväksi tieksi, joka käy esiripun, se on hänen lihansa kautta. Ja koska meillä on suuri pappi Jumalan huoneen haltija, niin käykäämme esiin totisella sydämellä täydessä uskon varmuudessa, sydän vihmottuna puhtaaksi pahasta omasta tunnosta ja ruumis puhtaalla vedellä pestä. Rohkaisuksi jokaiselle rukoilijalle, täällä arkaille rukoilla Jumalaa. Täällä arkaille rukoilla ja lähestyä Jumalaa Jeesuksen nimessä. Täydellinen luottamus saa olla, että Jeesuksen veressä on se pääsy hänen luoksensa. Koska sinut ja minut on puhdistettu, pesty puhtaaksi kaikista synnistä ja vääryydestä Jeesuksen veren kautta. Kun me olemme syntimme tunnustaneet, saamme anteeksi annon, niin me saamme aina luottaa, että isä kuulee meitä. Kun Jeesus oli Lasaruksen haudalla, hän sanoi, isä, minä tiedän, että sinä minua aina kuulet. Ja yhtälaisella varmuudella minä ja sinä saamme lähestyä isää. Että isä, sinä kuulet, kun minä Jeesuksen Kristuksen nimessä, poikasi nimessä tulen, joka minun puolestani kuoli Kolkatan keskimmäisellä ristillä.
jonka veri vuoti minun syntieni tähden. Halleluja. Kiitän Isä, että sinä minun aina kuulet sen tähden. Emme voi verota itseemme millään tavalla, emme tekoimme, emme ansioimme, emme siihen, kuinka olisimme hyvin kelvanneet tässä tiellä kulkemaan, tai kuinka olisimme ansioituneet matkalle, tai palvelleet häntä, tai paastoneet, tai tehneet mitä tahansa. Emme koskaan voi vedota tämmöiseen, tai siihen, että kuinka hyvä minä olen. Jumalan sana sanoi, että kukaan ei ole hyvä, Isä yksin. Vaan siihen ansioon, mitä Jeesus teki. Ja jos me siihen vetoamme rukouksessa Isän vuoksi, niin aina me tiedämme pääsevämme perille. Jaakobin kirjeessä on sitten mainittu vielä muutama kohta täällä. Jaakobin kirjeessä sanotaan ihan yksinkertaisesti, jos joltakulta puuttuu viisautta. Ensimmäisessä luvussa Jaakobin ensimmäisessä luvussa viidennessä jakeessa sanotaan näin, että mutta jos joltakin teistä puuttuu viisautta, ja kuinka monta kertaa meistä tuntuu itse kustakin varmasti, että kyllä nyt tarvittaisiin viisautta erinäisissä asioissa. Tarvittaisiin tässä ja tässä asiassa nyt paljon lisää viisautta. Meillä on annettu ohje tänne ja neuvo ja semmoinen apu, että me voimme silloin pyytää. Anokoon sitä Jumalalta. Jos tuntuu tyhmältä olo, niin ano Jumalalta. Viisautta itsellesi. Ratkaista ne asiat, jotka ovat liian vaikeita ratkaista. Annokoon sitä Jumalta, joka antaa kaikille alttiisti ja soimaamatta. Hän ei moiti, hän ei soimaa. Hän antaa alttiisti, niin se hänelle annetaan. Täällä on lupaus, annetaan. Mutta rohkaisun sisältää myöskin pieni moite, mutta anokoon uskossa. Lainkaan epäile. Tässä se on se meidän kamppailumme ja kiistelymme itsemme kanssa, kun me lihamme täällä taistelee itseämme vastaan ja syntinen turmatun luonto yrittää meitä lannistaa ja myöskin tuo vihollinen. Että olisimme rohkeita, kun niin kuin pieni lapsi vain lukisimme mitä Raamattu lupaa ja uskoisimme sen. Ja veli katselee kelloa 7. kerran, että koska se lopettaa. Et olekaan ollut minun saarnoissani kuulijana. En ole ollut. Joo. Se on totta. Vieläkin jatkuu. Vieläkin. Viides luku Jaakobin kirjettä. Tuostahan minä vain innostun. Joo, kyllä huomasin sen. Tuostahan minä vain innostun. Harmi, kun Juhan pitää päästä pian lähtemään. Muuten minä olisin toista veljestä innostunut niin, että minä olisin ladannut toisen sarran perään. Mutta hei, mennäänpä asiaan takaisin. Jaakobin kirje 5. luvussa, 13. jakeessa, sanotaan sitten tällainen, että jos joku teistä kärsii vaivaa, niin rukoilkoon. Jos joku on hyvillä mielin, veisatkoon kiitos. Kaksi asiaa, jos on vaivoja, jos on vaivaa, jos on murhetta, jos on huolia, niin tässä on ohje, joka ikiselle, joka niitä kokee. Rukoilkoon. Hän itse rukoilkoon. Koska sinulla on välimies Jeesus Kristus ja minulla, jonka kautta me voimme lähestyä Isää. Hänen nimessänsä voimme lähestyä Isää. Ei oteta ja soiteta jollekin toiselle ja sano, että voitko rukoilla minun puolesta, kun minua niin ahdistaa. Ei mennä jonkun palvelijan luokse ja ajatella, kun se on niin väkevä palvelija, että rukoile sinä minun puolesta. Ei. Kyllä senkin saa tehdä, mutta ennen kaikkea haluan rohkaista jokaista tässä asiassa, että jokaisella on aivan sama oikeus, etuoikeus rukoilla Isää, kun on hankalaa. Koska Jumalalla on aina joku tarkoitus. Jumala kouluttaa ja kasvattaa meitä yksilökohtaisesti millin tarkasti. Ja jos jollakin on jotain vaivan aikaa, jotain ahdistuksen aikaa, jotain murheen aikaa, jotain koettelemuksen aikaa. Onko se minkä tapahtuman tai asian tai sairauden tai mikä läheisen poismenon tai muuta johdosta. Sillä on aina joku tarkoitus juuri sinua varten. Ja jos me paetaan aina siitä hädästä ja ahdistuksesta siihen, että minä lähetän tuolle nyt viesti, että rukoilkaa minun puolesta. Minä lähestyn aina tuota samaa sisarta tai veliä, jolle minä olen aina soittanut ja sieltä minä olen saanut jotain apua. Että minä aina sitten turvaan näin, heihin. Ei Jumala halua sinun turvautuvan toisiin veliin ja sisariin, ei toisiin ihmisiin ensisijaisesti, vaan häneen. Amen.
vain häneen suoraan, koska jokaisella on se oikeus. Koska vielä Filippiläiskirjeessä sanotaan 4. luvussa, kaiken kattava vastaus tai ohje meille. Filippiläiskirjeen tutussa 4. luvussa, 6. ja 7. jakeessa sanotaan, älkää mistään murehtiko. Älkää mistään. Siellä nyt ei lukenut noin monta kertaa. Paljonko nyt kello? 2:30. Silloin 10 minuuttia aikaa. Vielä. Niin paljon. Saa tarvottu. Älkää mistään murehtiko. Mitä se sisältää sitten? Mistä me saadaan murehtia? Ei mistään. Aika tyhjentävää. Raamattu on niin tyhjentävää. Ei ole annettu mitään poikkeusta, että niistä ei saataisiin murehtia. Eikö tympiä Nyt se taas poikkea asiasta. En poikkea. Minä vain luen Jumalan sanan täällä. Sanotaan, että älkää mistään murehtiko. Sinunkaan ei pidä murehtia kellon kulusta. Jos ei sinulla ole siihen joku selvä syy, että jos pussi lähtee. Niin ei sitten. Ole, me ei pussi. Okay. Joo, hyvä. Mutta mitä sanotaan? Älkää mistään murehtiko, vaan kaikessa. Kaikessa. Niin siis missä? Joissakinko asioissa? Ei, vaan kaikessa. Ihan kaikessa. Kaikissa asioissa. Saattakaa pyyntönne rukouksella ja anomisella. Kiitoksen kanssa. Kenelle? Jumalalle tiettäväksi. Ei veljelle. Ei sisarelle. Ei palvelijalle. Tässä on vähän tällaista nuhdetta sisällä. Jumalalle tiettäväksi ja on lupaus ja Jumalan rauha, joka on kaikkia ymmärrystä ylempi, on varjeleva teidän sydämenne ja ajatuksenne Kristuksessa Jeesuksessa. Ja sydänmurheet, sydänverisuonimurheet, verenpainetaudit, sydäntaudit, sydänverisuonisairaudet, mielenalueen sairaudet, mielenalueen häiriöt, psyykesairaudet, ne vain väistyy pois pikkuhiljaa, kun murheet väistyy. Koska jos me emme noudata Jumalan sanaa, niin siellä on seurauksia, jotka ovat niin sanotusti meille sitten turmioksi. Ja monien äitien sydänsurut ja murheet ja sellaiset sairaudetkin saattavat johtua. Sanon vain, saattavat johtua osittain tällaista murehtimisesta. Meidän Jumala on niin valtava, amen, että hän haluaa jokaisesta lapsestansa pitää täydellisesti huolta. Ja jos meidän Jumalamme on kyennyt luomaan kaiken tämän maailmankaikkeuden vain sanomalla sanan, jos hän on pitänyt tätä koko maailmankaikkeutta yllä, nämä kaikki tuhannet ja tuhannet vuodet, jos hän joka ikisen hiuksenkin lukenut meidän kaikkien päästä ja pitää huolta, että yksikään ei hius putoa maahan hänen tietämättänsä, niin eikö se jollain tavalla kuvasta sitä Jumalan valtasuuruutta ja huolenpidon mahdollistumaa? Katsopa jonain iltana, kun murehdit, mene pihalle, jos sinulla on sellainen paikka, jossa näet tähtitaivaan. Mene murheenesi hetkeksi pihalle ja kirkkaalla ilmalla katso tähti taivasta. Älä niitä ala palvaa, mutta katso ja mieti, miten paljon Jumala on luonut. Tämä on vain pieni pilkaus, mitä näen, Herra, sinun kättesi teosta. Ja sinä, Herra, olet jokaisen tähden ja jokaisen planeetan laittanut paikallensa ja pidät ne voimassa, että yksikään ei törmää täällä toisiinsa sinun sallimattasi. Yksikään meteoriitti ei löydä tietänsä tähän pienen piskuiseen maapalloon, että se tuhoaisi tämän maapallon. Ei koskaan, ei ikinä. Ei Raamatussa löydy sellaista lupausta, että näin tulisi käymään. Tähtitieteilijät ja maailman ihmiset pelkäävät, että tällainen joku tapahtuisi. Ei tämä niin tuhoudu, tämä maailmankaikkeus. Eikö Jumala ole voimallinen pitämään huolta sinun asioista? Aivan kaikista, kunhan vain annat hänen pitää huolta. Koska jos me turvaamme liikaa toisiin veliin ja sisariin, siis mä puhun nyt sellaisesta, josta tulee niin kuin vääränlainen tuho.
me soittelemme, me kirjoittelemme, me menemme niiden palvelijoiden luokse. Me haluamme jopa jonkun sanan sieltä, aivan kuin vanhassa liitossa. Menemme näkijän luokse, menemme profeetan luokse. Kyllä, Jumalan henki toimii tänä päivänä profetian lahjan kautta. Ja rukouksessa voi tapahtua niin, että Jumala puhuu profetian kautta jollekin lohdutukseksi, rakennukseksi ja kehotukseksi. Mutta se ei ole meidän ensisijainen tapamme toimia. Koska tiedä, ystävä, että sinäkin voit jonain päivänä olla sen näköinen ihminen tai minä, kuin Saul, kun hän oli voitelun menettänyt. Hänelle ei enää Jumala puhunut suoraan, ei profeetan kautta, eikä Uurimin ja Tummimin kautta. Mitä hän teki? Hän meni jonkun luokse, joka oli noita hengen, tai siis vainajahengen saanut itsensä. Ja meni tämän vainajahengen omaavan naisen tietä ja naisen luokse. Ja halusi tietää, mitä Jumala puhuu. Tänäkin päivänä kulkee palvelijoita Suomessa. Suomessa olevia suomalaisia palvelijoita ja ulkolaisia palvelijoita, joiden luokse ihmiset menevät kuin saamaan sanaa Jumalalta. Ja jotkut palvelijat jopa puhuvat, että he voivat joka kerta antaa sanan jollekin ihmiselle, kun he rukoilevat. He ovat ikään kuin profeettoja, mutta ei tällä lailla Jumala toimi. Se on oma vaarallinen tiensä lähteä tällä lailla tarttumaan kiinni ihmisiin. Koska Jumala haluaa puhua sinulle, rakas ystävä, suoraan. Rukouksessa on voimaa seurakunnan keskellä, rukouksessa on voimaa henkilökohtaisessa rukouksessa. Mutta tämän päivän sanoma on ennen kaikkea tässä, että sinä ja minä uskallamme luottaa jokainen suoraan yhteyteemme Jumalaan. Jeesuksen nimessä. Kiitämme, Isä, tästä päivähetkestä ja kiitämme tästä sanasta, jonka sain jakaa. Toivon, Herra, että se oli sinun sydämeltäsi tullut sana näille ihmisille ja olkoon se opetukseksi ja rohkaisuksi ja myöskin kehoitukseksi. Isä, niin kuin sinä tahdot. Ja kiitos, Isä, että sinä johdatat meitä tässä rukousasiassa niin seurakuntanasi kuin myöskin yksilötasolla. Turvaamaan yksin Jumala sinuun. Ja Isä, vaikuta sinä meissä tahtomista ja tekemistä, niin että me rukoilemme niitä asioita silloin, kun sinä tahdot meidän niitä rukoilemaan. Levosta käsin, ettei kukaan taakoittuisi liian kovan kuorman alle, että hän luulee, että hänen pitää koko maailma muuttaa näillä rukouksilla. Se ei onnistu. Vaan johdata meitä siihen rauhaisaan lepoon, siihen suhteeseen sinun kanssasi, että elämme joka päivä turvaten sinuun, mutta luottaa myöskin siihen, että sinä johdatat ja ohjaat meidän askeleita, ettei meidän tarvitse koko ajan peljätä, mihinkä suuntaan me kävelemme. Kiitos, rakas Jeesus, tästä hetkestä ja jää jokaista siunaamaan johdattamaan Jeesuksen rakkaassa nimessä. Aamen. Aamen.